Täällä on reitti siis jonnekin, joo. Mä veikkaan, että sinne ei kannata mennä, koska muuten tulee bzzz sähköttöminen oletettavasti. Mitä täällä on? The contents have been taken. Mikä tämä on? Enectoxin. Distract any subject. Placing sample into the container. Joo. T must first be. Olisiko vaikka T-virus? T-virus. Voisiko olla? Voisiko olla? Could it be? Että jos se on T-virus muokattu, niin sitten Umbrella-yhtiöllä on tässä kyllä lusikka tässä sopassa mukaan. Tarvitsen tähän lockpickin. I don't have any. Onko täällä ehkä lockpick meille valmiina annettu? Please, gunpowder. Ei. Open. Okei, okay, chem fluidi. Motherfucking T-virus. Se voi ihan hyvin ollakin. Koska ei yhtäkkiä mitään muutakaan teillä alkavaa tuu mieleen. Tossa on mistä se lähetti tota niin, ja kuvasi sen videon sille Ethanille, että STAY AWAY! Ethan oli sillä, että how about nope, minä tulen tänne messiin mukaan pirskeihin. Joo. Mitä tästä? Tästä tuli handgun ammo. Niitä on ihan hyvä määrä vielä. Sitten meillä on, joo. Pystytään siis säästämään vaikka hiilausitemiin tästä tommonen käyttää jossain vaiheessa, jos tarve vaatii. Eikö sen pystynyt ihan normaalisti syömään? Making item detection easier, jep. Koska lockpikki, no idea. Se voi olla, että se on ollut selän takana jossakin, tai se voi olla, että se tulee myöhemmin nyt, tai... Oh, really? Ja toisin sanoen... Tuolla voi olla, millä mä saan tämän... mikä lukko... Mitä se nyt oli? Acid! Lukkoöljyä tai jotakin, että saan ton auki, niin tuo saattaa sisältää juurikin sen kyseisen itemin, mikäli sitä ei ole jossain täällä muualla. It looks broken. Lukko sulaa, sehän se oli. Niin, fuck. Lockpickin etsimistä oletettavasti ensin. Joo. Okei. Okay. Se ei tuotakaan saa auki. Ei sitä saa auki ja tässä ei ole muuta, joo. Joten toisin sanoen pitää mennä tämä hissialueen. Ehkä täältä pääsee ilman, että me sähkötettä itsemme kuoliaksi. Okei, okay, ylöspäin. Joo. Saako tuota auki? Eikö siihen tarvitaan? Aivan okei, okay, sitä ei saa auki käsipelillä. My goodness. Älähän nyt sähkötä itses. No rip. I'm still in love. Snakeina! Heu. Misäpä Umbrellalla nyt ei olisikaan lusikkaa sopassa. Niinpä. 25 euroa kasassa. Ei tarvi enää paljon Kingdom Hearts 2.8 hype get. Joo, pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa kuules. Osaa ylös, että näkee, että mitä täällä on vastassa. Upp, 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 camera please. Villisti lähet menne. Elikkä siinä oli point of no return. Tää oli justiinsa, missä se viimeksi Mian ja sen... Mikä se vikku tyttö nyt tuli? Evelyn. Niin se kohtaus, ennen kuin ne lensi tuonne mereen, tästä räjähti tämä koko paikka. Camera. Joo. Change camera. Miksi? Ethan! Missä sinä olet? Kamera 5. Okay.
Bottom level. Joo. Vähän sen vielä... Mitä? Stop it, Evelyn! Come on, what the fuck? Fucking hallucinations. Where is she? Vieläkään ei nähdä Ethanin kasvoja kunnolla, mutta... What the fuck, Evelyn? Please. Evie, please. Loppuu se jumpscare yrittäminen. Tuo on jo vanhaa ja kuivaa. Kuumottavia noin kameraskeneet. On, myönnetään, että milloin näkyy, että joku katsoo sinua vuorostan. Kamera selän takana tai jotain gunpowderia. Se tarjoilee mulle, joo. Sure. Bottom level. Hopefully I make it in time. Remote. Mikä? Remote bomb! Bomb get. Muuta? Ei muuta, mutta hienot maisemat. Kyllä, kyllä. My goodness. Joo. Hän melkein meni ikkunasta, mutta ei ihan. Plot twist. Nope. Joten... Tatsumoi! Terve! Sopivasti. Captain's cabin. Onko... Ei ole. Ei ole save roomi. Mitä? Mitä siellä on? Herra jumala, mitä siellä on? Hoho! Joo. Joku tietty avain. Ship map. Ja... Look French, okei. Okay. Muuta? Nope. Nope. Indeed. Maybe it's Evelyn. Maybe it's methamphetamine. Tuo ambientti, herra jestas, kun sitä käytetään ja paljon taas. Ainakin headsettiin kuuluu jos vaikka ja mitä kivaa ja vähemmän kivaa. Bomb! Joo. Sä tässä näytät mulle pommia. Sen voi laittaa tänne kiinni. Sure. En tiedä, onko tämä hyvä idea, mutta siis no... Bombs away! No what the fuck? Pommi tehnyt mitään? Come on, really? Ihan oikeesti? Tuommoinen pieni tuhunu. No mä oon ihan turhia. Mitä nyt oikeesti? Game logic. Joo, moi! Minäkin sinua. Fuck, come on. Ihan oikeesti. Tämä kiertää tähän, okei. Miten mä pääsen hissille? Tämä avattava on, hyvä. Another herb. Sinne oven taakse, nakka. Come on, really? Ei voi olla, voiko olla? Niin perhana on pikkutarkka asia mukamas. Kai sitä sillai... Nunka sitten sinne nakata voi. Nope. Siis tuohon sä voit sen laittaa kiinni, mutta se ei tee mitään. Että joo, how about no, viimeistään tuhulaa kyllä tuo. Come on.
Saanko mä tämän auki? Saan. Pitkä pudotus vähintäänkin. Tämä voi käydä muuten kipiä. Joo, tämä muuten tulee käymään kipiä. Tai sitten ei. No falling damage. Force is strong in this one. La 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 la. Mennään. Koko. Kiitos. No, joo. Melkein näkee, mitä tää on. Louis! Ootappa, Louis. Kuuluu, että siellä joku menne. The cable is completely fried. We had a replacement. Fix something. Sick bay. Dr. Waddle. Number 2 engine room, but I can't get down there unless we get this thing working. Dwayne Johnson. Täh. Vaikka. Climb up, climb down. Mutta Ethan oli tota niin, niin ekassa kerroksessa, alin kerros. Breaking room, dining room. Dining room! Joo. No ehkä... Ehkä me mennään alas. For now. Olikohan... point of no return. Jaha. Joo. Okei. Se on jälleen kerran tämä paikka. Pistetäänpä kiinni. Näihin ei ole ilmestynyt maagisesti yhtään mistään mitään. Seafightia lihapasteijoita kerää Dumble Kaaka. My goodness. Kun on tota niin, niin en voi sanoa, että mätöt, mutta iltapalat. Salute like boss. Joo, pitäisi olla emota sellainen sovellus, päivitys, hässäkkä, selaimeen kuin Frankenfazers, niin sieltä löytyy sitten semmoisen, kun aktivoinnin tulee näkyviin, mitä emoteja on itse tänne tyyliin aktivoinut. Tiedä sitten, että kun ei näy, niin... En ole ihan varma. Ei tai olla point of no return, kun luki at X to climb. Aivan okei. Okay. Ajatuskatkos. Wrecked ship. Ja se oli recreation room. Sinne ei ole vielä koskaan päässyt. Joo. Striimatko huomenna? Se on muuten hyvä kysymys. Mä en yhtään tiedä, että miten tätä vielä jatkuu. Resident Evil 7, mutta mikäli tämän pääsee tässä hetken päästä tämän päivän aikana noin 3 tunnin sisällä oletettavasti pääsee läpi, niin se on vielä huominen täysin auki, en tiedä, mutta otan kuitenkin tallennuksen, kun miksipä ei, tallennuspaikka. Todi. Ja sitten se taas jatkuu. Jep. Eli siellä olisi yksi... Avaa vain. Tuota niin. Jossain tuolla yksi örvelö, mutta mä rupesin miettimään, että Recreation Room... se on... En tiedä, mutta nythän tämä vasta näyttääkin niin kuin joltakin perhanan vaultilta suurin piirtein, jonka luonto on ottanut ja ottanut omaksi. No moi. Jaa, terve. Anteeksi, minä menen tästä välistä, perhana. Minä menen tästä välistä. Open. And close. Close! Pysytte siellä. You do you. Joo. Siinä on tämä taas, joo. Ethan, missä sinä olet? Voisit tulla tuota niin avittamaan minun vähän. Sun mitta. Yköiskerros, mutta missä muka? Täällä melkein näkee, jos siellä joku on jossain oottamassa. Okei. Okay. Eikö siihen tarvitsee... Joo, aivan. Well, fuck. Mistä ihmeestä? How the fuck?
How the fuck? Meinaa pääräjähtää tuon Kingdom Hearts tarinan kanssa, kun aina kun sen ymmärretään, niin sitten se kohta unohtuu ja piti taas tänään tehdä vähän taustatutkimusta siitä, että on kärryillä. Joo, sehän kyllä muuttuu aktiivisesti, se on tullut huomattua. Siihen tulee aina jotain uutta plot twistelsonia. Such plot twists. Joo. Mutta siis nyt niinku ei oikeasti raksuta, että minne pitäisi loogisesti ehkä mennä. Ovet, please. The fuck? Vielä alemmas täältä pääsis? Joo. Vai pääsekö? Eipä pääsekö. Onko se... Kos tää haluaisi turhaan testata? Nimittäin näitä... Tai tätä pommia. Fuck! Mitä? Hyvä, kun mykistän telkkari koko ajan, koska en jaksa näitä esiintyi. henkilön kuin... Sinebrykhoff. Sinebrykhoff. En... Mikä on looginen reitti, mihin sä haluat, että mä meen ja teen jotakin? I do not get this. Ehkä se johtuu siitä, että kun täällä ollaan sen verran kauan jo pyöritty, niin... ei... oikein raksuta. Tietää kyllä, että joo, se on se perhanan Ethan on siellä... Looked from the other side. Ethan on siellä mössön seassa alimmassa kerroksessa, mutta... Mutta... Miten... Niin, miten? Ja tämä on nyt jo täällä asti. Joo, koska tämä on taas tämä. Sen tiedän, että on ollut valmista ja en tiedä, onko se joku tubettaja on mennyt sen nimeen vai mitä. Ahaa, aivan. Aivan. Hän on siis luonut nämä alkoholit. Ja tämä ei kyllä ole oikea reitti, se on ihan selvä asia. Ehkä sitä hissistä olisi mieluummin ensin pitänyt mennä sinne alaspäin. Ei kun mitä? Ei kun ylöspäin. Ei kun, joo, ylöspäin. Testataanpa, jos me päästäis... Ehkä täältä on huomattavasti turvallisempi nyt, kun miettii, koska täällä ei ole niitä vihollisia niin paljon. Ainakaan läheskään yhtä paljon vähän sen ympäri pyörimistä, koska ei toksa, että mitä se haluaa mun tekevän. So why not? Noin. Sitten alas. Whoop. Sitten tästä, climb up. Hei! Jaa? Miksi sinä oot niin lähelle spawnannut? Come on, game please! Tossa nyt ollut mitään hauskaa. Pistä se ovi kiinni, kun minä spammin X:ään, niin kun saisin palakkaa siitä. Joo. Sehän meni hyvin noin niinku omasta mielestä. Fine. Onko tämä lukossa vielä? Ei oo, tämä ei oo lukossa enää. Mutta ei täällä, eikö tämä on jo luutattu aikoja sitten ja täällä ei ollut yhtään mitään, niin. Fuck. Ennen sitä VHS-aikakautta luutattu Pepsi Max muistutus. You what mate? Ei? Something. Pepsi Max. On luultavaa. Ilman mainos. Noniin. Vaikka tänne ottamaan ja ovet kiinni. Ovet säppi, että tuu tänne. Pää näkyy.
Joku yrittää hampailla tulla tänne ihan selvästi. Come on. Sure. What? Mitä? Oh my goodness. Handgun, machine gun, gun, gun. Sitten kun vielä löytyisi itse machine gun jostakin, mutta kun tämä ei muista tämä tyttönen paljon mitään, niin se ei muista, että mihin se sen oli piilottanut. Se voi muuten myöskin olla siellä, siellä lokerikossa. Might be. Antaisitko sä mun mennä ehkä nätisti hissille vai pitääkö mun joku teistä tappaa? Please. Hyvä. Mene. Ja mitä? Mikä tämä? Eikö tämä oli minkä mä luin? Se on. Stuff and things. Missing fuse. Missing cable. Okei! Okay. Aivan. Fuse ja cable. Etsiä siis oletettavasti täältä kerroksesta. Mikä siinä on? Survival knife. Joo. Mutta mieluummin minä tuompia. Some lasers. Joo. Niinpä niin. Tämä on. Joo. Tämä on tämä kerros. Täällä puzzle tavaroita. Morjesta. Morjesta. Loppuu se perhana jumpscareit nyt oikeesti. Paremminkin pystyy luomaan kauhua. Come on. That's so cheap. Oletko siellä? Joo, minäkin osaan lyödä oven läpi. Olepa siellä. Minä en tuu vielä tutkimaan. Ihan vielä. Kohta ehkä. Täällä on mitään, koska se oli luutattu aikaisemmin. Tännekin pääsee. Nope. Käytitkö jo kaiken sun asidin? Menneisyydessä mitä oli, niin käytti, mutta sitten niin missä on loput, niin se on kyllä hyvä kysymys tällä hetkellä. Vai onko enää missä, niin ei tiedä. Täällä on jotain. Täällä on lisää näitä pommeja. Joo. Ja what's in the box? What's in the box? La da da da. Laittaa lockpicki. All right. Sillä... It's you again. En tuhula sinun panoksia. Sinä et ole nyt pääpointti mulla. Nuitten tuhuaminen. Mikä se oli? Joku jossakin. Lockpikki. Kävi. Min. Se oli se... Eikö se ollutkin savehuoneessa? Tai enempi vähempi savehuoneessa? Maintenance room? Security? Control room? Mikähän se nyt oli se paikka? Etsimään, sillähän se selviää. Hello? Niinpä niin, miksi sinä oot tänne asti jo tullut? Goddammit boy. Nyt sä hyökkäsit kerran, niin ovi eestä pois. Come on, päästäpä. Elää päästä, fuck you. Minä menen sua täältä ampua, jos mä kerkiä vaikka ylös mennä. Saakeli, mikä äijä. Paitsi, että sitten se halusi muodostua pois. Okei. Okay. Mitä se kello näyttää? Se ei meillä ole kelloa. Aivan. Jospa mä vaan tästä nyt sprinttaa suosiolla. Tiedän, että se tuolla kertaa stalkkaa se perhän mössöliä.
Tämä on... No terve taas. Voi mössö sinun kanssa. Open! Open the door! Close the door! Get herp derp! Tuutko sä tänne asti? Jos tuut, niin sitten pitää hiilata ja ruveta tappamaan sinut jo kohta. It won't open. Onko meillä... Taulupusle kenties? Kyllä, se siltä vaikuttais. Mieluummin ensin ehtii sen vinkin jostakin. Wait, what? Okei. Ehkä. Jos ei ne pidä olla vastakohat vuorosta, en tiedä, ehkä näin päin. Okei, ei vastakohat. Pusleja, pusle. Nyt. Oh, look at that. Nyt on kerosiinia ja kaikkea mahdollista. Oli kuumottavampi siellä talolla. Meidän vuhveli murisee. Vuhveli, please. Et tässä mitään hättää, kato. Kyllä se vielä menee enämpi punaiselle muistaakseni ennen kuin tulee Ripperino, mutta tota niin niin. Bunkrun. Se voi olla siellä sitten seuraava main itemi, mikä me tarvitaan, niin nyt sprint. Tulehan tänne, tuu tänne. Kumpaa kautta lähdet tulee, sieltä kautta lähdet tulee. Okei, moi! Moi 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 moi. Ovikin perässä. Ihan oikeesti. Alanko minä tota niin niin... Pesen käjettä sen välissä. Nyt on kyllä ahasta, nyt on kyllä ahasta. Voi helkkari, tähtää jo! Hoo! No kuole nyt saakeli. Nyt on kyllä ahasta. Pidetään varppailla, no... Mitä sinä siellä stalkkaat? Onko sinä tiellä? No oothan sinä tiellä. Tuu tänne, kerrotaanko kehää? Tanssita. Right here. Hei! No niin, huomenta! Ja tuolla se Mia mennä perään. Sitten melko varmasti täällä olisi se. CTR speedrunni, oo. No niinpä tietenkin, täällähän on lissä. Puun ja kuoren välissä, nyt äkkiä väistä siitä, mene. Just go for it. God damn it! They're everywhere! Guys, they're everywhere! Nyt mä oon melko kaukana niistä, joo. This is good, this is good. This might be good, or this might be bad. Come on. Ja tota niin, niin no, tuo. Koristelee, koristelee, nätisti, joo, kyllä. Oviki. Oviki! Huh. Lisää pommeja, jee. Yeah. More bombs. Näitähän minä halusin. Captain's cabin locker, oh, fuck yeah. Saajan tyki. Saajan tuon jälkeen tyki. Healaus items get. Muuta. Muuta mukavaa. Nope. Okei. Okay. Mutta sitten päästään... Viittaus ohi aikaisemmin. Häh? Niin mursuna jumpscareja. Hetkinen. That's not a knife. This is a knife. Hiyaa! Joo. Se mulla taisi mennä ohite. Voisin väittää. Okei. Okay. That's not a knife. Joo, juurikin se. Okei. Okay. Joten Captain's... cabin... Oliko? Captain's something. Kaikkein ylin kerros, okei. Okay. Elikkä hissille ensinnä ja sitten... vai olisiko täällä joku turvallisempi reitti? Eikö tuo on lukossa? Se on toiselta puolella lukossa, niin aivan.
Joten se on välittömästi hissille ja siitä tuonne sitten miettimään, että mihin seuraavana, mutta onko porukkaa ees ottamassa? Ei vielä, hyvä. Tätä Captain's Cabin! Crouch, mene! Mene! Yeah, please. Joo. Go up. Ethan pitää pelastaa. Näinhän se on. Se on seuraava missio ihan selvästi. Sitten niin. Tuollakin olisi, mihin me voitais kyllä käyttää ja avata. Vaikka, että se voisi olla ehkä pakko käydä tuolla käyttämässä ja avaamassa. Siellä olisi myöskin toi lockpikin käyttäminen. Tuo oli tutkittu jo. Joo. Okei, no siis miksipä ei? Safe private Ethan! Ethan, no! Tuo. Sinne niin. Mitä täällä on? No wow! No fucking wow! Game. Jos nuo ei säästy tyyliin New Game Plussaan, niin sitten näillä ei hirmuisesti mitään enää tee. Mutta jos ne säästyy New Game Plussaan, niin herrajestä se meinaa sitä, että ensi kerralla on suurempi maissa ja Magnum. Joten joo, eli tuo ovi vielä avaat. No mitä sinä siellä lyllärät menemään? Kun niin minulla on tämmönen tilanne, että... Laita. Tuppa siihen. Tutu. Lep. Puff, motherfucker! Ha! Gotcha, bitch! Ehkä. Anna sille puukosta. Mä halusin tuon testata, kun mulla noita pommeja oli. Joten miksipä ei. No, Clouder, hello! Ja joku kaipailee minun viestin. Kuuluvan, että wait for a moment.